toimiko niinku ajattelu? Ei me tämmöisessä oltu. Niin hämmästyttikö koiran käytöksessä joku? Tuntuuko susta, oliko että se oma mitä ihmettä koira? tekee? Täällä on tällainen joo. Toimintakyky eli se rohkeus. Sanotaan näin yleisesti ottaen, niin sitä koirasta jää semmonen vähän vaisukuva. Se on silleen, kun sen, toi temperamentti tekee sen, että kun se on kohtuu vilkas, se ei ole mikään semmoinen, että se menisi rintarottingilla joka paikkaa ensimmäisenä. Se olisi semmoinen säätäjä, että se jäisi silleen, kun herättäisi, että mikäs toi on. Se on vaisu. Siis kohtuu vilkas, se tulee tekee, mutta se tekee kaikkea. Se vähän niin kuin hämäänyttä tässä niin yleisolemuksessa silleen, että se näyttää vaisuutta. Mutta se kuitenkin niin se suoriutuu kaikista hyvin. Ja se toimintakyky. Niin sit siinä on vähän senkin, että kun sä itse oot vähän rauhallinen ja sitten teillä vähän niinku hiipuu meininki, että sä kävelet hitaammin, niin koirakin alkaa kävellä hitaammin ja sit sä hitaammin vielä meet ja sit niinku, että jos sä olisit itse sellainen, että no niin, nyt mennään, niin koirakin ehkä olisi vähän semmonen enemmän, että okei mennään. Mutta te niinku hidastelette molemmat, kun rauhoittelette toisianne ja sit se alkaa olla sellaista kauhean rauhallista menoa. Toimintakyky, se rohkeuspuoli, siinä on erikoiskokeena toi kelkka ja pimeä huone. Sehän haistaa kelkan ilman oikeastaan juuri mitään apuja, että sä käännyt kelkkaa kohti. Kerkesit sä edes kääntyä, kun se koira tulee ja haistaa. Se tulee varovasti, se venyttää, mutta se tulee haistaa, se selvittää sen itse. Sama pimeässä huoneessa, sun ei tarvinnut antaa minkäännäköisiä apuja sille, se tekee, tulee, liikkuu, haistelee, käyttää nenää ja se jopa osaa työskennellä nenän kanssa silleen, että kun se saa sen hajun, niin se johdonmukaisesti, että mistä päin se tulee ja se heti lähtee tulee sulle. Se ei heilunut siellä pitkin seiniä, vaan että jossain haisee. Se otti kantaa puolustuksessa, se otti kantaa terävyydessä. Joka paikassa se niin kuin toimi, vaikka se oli vähän tämmöistä vähäeleistä, että se ei tosiaankaan tullut rintarottingilla, mutta kuitenkin plus 2 toimintakyky on hyvä. Se joka paikassa se toimii järjestelmällisesti, ei mitään ongelmia. Terävyys, kuinka se puolustaa itteensä, kun se jätetään tuonne seinään. No se ottaa siinä heti kantaa, kun lähtee tulemaan. Sitten sillä kuitenkin se, että se on hyvä tahtoinen ihmisiä kohtaan, siinä ei silleen ole varsinaista aggressioa. Se ilmoittaa, että mä oon täällä ja joku hullu tulee, mutta sitten se istuu ja katsoo. Sen ei tarvii niinku hirveätä säntäilyä siinä, että hän lähtee karkuun, mutta ei se ole niinku hampaa tirvessä tulossa päällekkäin. Sitä aggressiivisuutta siellä ei ole. Se istuu siihen ja kattelee. Kuitenkin niin, että terävyys on plus 3 kohtuullinen hillitty ilman jäljelle jäävää hyökkäys. Anteeksi, ei tässä mitään hillittyä. Kohtuullinen ilman jäljelle jäävää. Siinä ihan lopussa, kun hyökkäys tulee sillä, että Irene lyö sen risun seinään, niin siinä se pikkasen vetäytyy taaksepäin siitä istuma-asennosta, mutta ei silleen, että sinne tuli sitten se vähän terveesti väistää, että ei ihan päälle lyödä. Sitten puolustushalu, kun te olette yhdessä liikkeellä, teitä kohtaa hyökätään. Se on plus 3 kohtuullinen hillitty. Siinäkin koira ottaa kantaa ihan topakasti. Se on heti sitten siinä eessä kireillä ja sitä mieltä, että ei tarvitse tulla. Lopussa pikkasen antaa löysiä, kun uhka kasvaa isommaksi, mutta ei ihan pontevasti siinä parhaan taitonsa mukaan yrittää pitää teidän puolia. Ja halua mitataan, ei kykyä, ei taitoa. Eli koira ei osaa haluta nähdä, vaan se, että koiralla on selkeästi halua. Se pyrkii puolustamaan, se pyrkii tekemään jotain. Sitten taisteluhalu, kuinka se nauttii tuosta leikistä, keppileikistä, leukojen ja lihasten käytöstä. Se on myös plus 2 kohtuullinen. Selkeästi nauttii, kun sä saat on oman lelun, tutun lelun, pehmeän lelun. Keppi on vähän liian kova, siitä se ei oikein lähde kiskoon, mutta tuolla lelulla niin se leikkii oikein mukavasti. Se murisee, se antaa sieltä vastinetta. Se on ihan sille hyvä, sanotaan palkkakin ja kannattaa aina silloin tällöin leikkiä koiran kanssa. Lisäksi leikkii sitten ja haastaa kelkkaa ja noita hyökkääjiäkin. Sitten hermorakenne. Tää on plus 1, hieman rauhaton. Rupee lähentelee jo tuota 2, ei mitään hirveitä ongelmia. Pikkasen laukausten siinä näkee, että se on pikkasen kuormassa, että se näkee, että se laukaukset ei ole kivoja. Se ei silleen laukauksiin reagoi, että välittömästi kun laukaus kuuluu, niin se tekisi jotain hyppyjä tai se aloittaisi haukkumisen tai muun, mutta se on pikkasen semmoinen olemus, että nyt on jotain ihmeellistä. Tapahtuuko tässä, tuleekohan tässä sotaa, että se lähtee vähän niin kuin kiertää suhteessa siihen, kuinka se muuten olemukseltaan on rauhallinen. Ja me ratkaistiin tää niin, että koska se ei niitä laukauksia
Se ei pyri karkuun tilanteesta. Se ei jokaisen laukauksen, se kuuntelee sen laukauksen ja se kestää jonkun aikaa ja sitten se lähtee niin kuin se levottomuus, se saattaa hypätä sua vastaan ja muuta. Eli se kestää jonkun aikaa paikallaan kyllä sen laukauksen jälkeen. Me laitettiin tää näin päin, että laukaukset on plussalla laukaus kokematon, mutta otettiin hermojen puolelta sitten, että ei nosteta kakkoseen, vaan ne pysyy siinä ykkösessä, plus ykkösessä hieman rauhoittaa. Mitään hirveätä painetta se ei ota tuolta niin noista ärsykkeistä, että sillä olisi häntä koipien välissä ja se tärisisi tai kuollaisi tai mitään muuta, mutta semmoinen pieni, sanotaan, että se ei ole silleen itsevarman oloinen, että minä olen tässä ja minä tulen. Ne laukaukset on semmoiset, että niissä sillä selkeästi rupeaa vähän olemaan hermosta rasittuneen. Temperamentti, se käyttäytymisen vilkkausaste, kuinka se loogisesti ja oikeasuuntaisesti ja oikea-aikaisesti reagoi. Erikoiskokeena on toi tynnyri. Niin tää on +2 kohtuullisen vilkas. Niin kuin tuossa alussa puhuttiin, että se on semmoinen rauhallisen oloinen. Sinäkin oot rauhallisen oloinen ja koira on rauhallisen oloinen ja kaikki on rauhallista. Ja ihan silleen iisisti mennään, että mitään semmoisia hirveitä hötkymisiä ei ole, eikä se kisko sua suinpäin johonkin, vaan te yhdessä kävelette. Jotain tapahtuu, niin se kääntyy kattoon ja toteaa tilanteen ja tää oli tämmöinen. Pimeässä huoneessa liikkuu silleen tasaisen tappavasti, että ei mitään jähmettymisiä siellä on, mutta ei se myöskään silleen, että se suinpäin säntäilisi johonkin ja törmäilisi joka paikkaan päälle. Kovuus, kuinka se muistelee täällä näitä ikäviä asioita, se on +1 hieman pehmeä, silleen terveellä tavalla pikkusen väistää, ei mitään hirveetä, vähän nurkalla himmaa. Tynnyriä se menee haistaan sitten taas suoraan, että siinä ehkä se taistelutahto tulee vähän sitten, että se uteliaisuus siihen, että mikä tää on. Luoksepäästävyys on kunnossa, siinä ei ole mitään ongelmia, +3 hyväntahtoinen luoksepäästävä avoin ja laukaukset jo tulikin, että siinä ei mitään semmoista niin selkeää reaktioa siihen laukaukseen heti sen laukauksen jälkeen tullut, että se on plussalla laukauskokemus. Miinuspisteitä me ei saada mistään ja loppupisteeksi me saadaan 174 ja testi on hyväksytty.